Meillä oli ajatuksena pitää tämmöistä infoa ennen kaikkea meidän maahanmuuttajataustaisille opiskelijoille, ulkomaalaistaustaisille opiskelijoille työnhaun avuksi. Ja toki, että jos myöskin joku muu mietityttää Suomessa esimerkiksi jatko-opinnot tai miten seuraavaksi elämää järjestäisi Riveriasta valmistumisen jälkeen, niin tähän apuja ja neuvoja ajateltiin tässä nyt kertoa. Ja meillä on täällä nyt erilaisia toimijoita mukana, eli niin kuin eri tahot he esittelee itsensä tuossa oman osuuden alussa, mutta tämmöisellä ohjelmalla meillä oli tarkoitus mennä eteenpäin. Eli ensin puhutaan tästä työllisyyspalvelusta tai tämmöisellä työllisyyspalveluteemoilla isosti asioista. Eli niin kuin TE-palvelut, joka Suomessa toimii, niin on ensimmäisenä vuorossa. Ja Työmarkkinatori, joka on tämmöinen sähköinen työnhaun palvelu myöskin. Ja monenlaista muutakin palvelua sieltä löytyy tuolta Työmarkkinatorin alta. Niin siitä kuullaan. Sitten puhutaan vähän näistä oikeudesta, minkälaisia oikeuksia ja velvollisuuksia myöskin työntekijöillä Suomessa on. Ja miten se työelämä toimii Suomessa tämmöisellä teemalla. Ja sitten meillä on tämmöisiä työllisyyshankkeita mukana. Eli Joensuussa toimii tällainen Luotsi-hanke ja myöskin Ohjaamo saman katon alla. Ja sitten meillä on muita tällaisia hankkeita, jotka eri puolella maakuntaa sitten auttaa, jos työllisyysasioissa tarvitsee tukea ja apua. Niistä kerrotaan. Ja sitten meillä on tämä jatko-opinto-osuus, eli mukana on täällä Karelia-ammattikorkeakoulu sekä tuo Itä-Suomen yliopisto, ja sitten kerrotaan myöskin vähän Riveriassa olevista vaihtoehdoista, miten voi jatkaa vielä opintoja valmistumisen jälkeen. Ja ketkä on siellä Teamsin päässä, niin voitte selata tuosta nuolinäppäimien avulla näitä dioja eteenpäin itsekin, tai seurata näitä dioja siinä järjestyksessä, kun ne vaihtuu. Mutta jos teillä on se omalta koneelta auki se esitys, niin te pääsette myöskin linkkeihin, mitä linkkejä siinä esityksessä on. Voitte avata niitä suoraan. Ja ketä on tässä paikan päällä, niin tämä esitys tulee ja tämä tallenne myöhemmin tuonne meidän Riverialaisen sivuille, niin sieltä pääsette niihin linkkeihin myöskin sitten palaamaan, jos näin haluatte. Ja siellä Teamsissa voi sitten esittää kysymyksiä myöskin ja kommentteja voi laittaa keskusteluun tuonne chattiin tai sitten avata mikkiä ja tässä paikan päälläkin. Eli tämmöisellä järjestyksellä suunnilleen mennään eteenpäin. Mutta me aloitetaan tuossa TE-palveluasioilla, niin oikeastaan annankin puheenvuoro sitten sinulle, niin voit itse kertoa, kuka olet. Saiko sitä iso? Sitä ei saa tässä nyt. No tässä ei maha mitään valitettavasti. Joo, eli hei vaan. Saara Hartikainen Pohjois-Karjalan TE-toimistosta. Ja kerron nyt vähän lyhyesti työnhausta TE-toimistossa ja millaisia palveluita meillä on. Tämä nyt on vähän pienellä, mutta miksi ilmoittautua työnhakijaksi? Eli siis TE-toimiston ja työllisyyden kuntakokeiluiden tavoitteena on nykyään antaa työnhakijoille entistä yksilöllisempää ja riittävää tukea työnhakuun. Ja lyhyesti siitä, että mikä on TE-toimisto ja kuntakokeilu, niin tällä hetkellä on käynnissä joillakin alueilla tällaisia työllisyyden kuntakokeiluita, jotka tarjoaa aivan samoja palveluita kuin TE-toimisto. Ja sitten niillä alueilla, missä ei ole kuntakokeilua, niin se palvelu tulee TE-toimiston kautta. Mutta täysin samat palvelut käytännössä sitten työnhakijoille. Ja kun meille tulee hakijaksi, niin hakijalle järjestetään työllistymisen edistämiseksi alkuhaastattelu ja sitten työnhakukeskusteluja. Ja niissä niin kun, tarkoitus on auttaa, että työnhakija löytää työtä mahdollisimman nopeasti. Eli käydään läpi jokaisen tilanne, koulutus ja osaaminen ja mitä työpaikkoja voisi hakea. Meillä on erilaisia työnhakua tukevia palveluita ja niistä kohta lisää. Ja sitten mikä on aika tärkeää, niin on myös työttömyysturvaoikeuden selvittäminen. Eli kun tulette hakijaksi, niin tutkitaan, onko teillä oikeus työttömyysturvaan. Eli mitä pitää huomioida, kun tulee työnhakijaksi, ja erityisesti siitä näkökulmasta, jos ei ole EU-ETA
kansalainen tai Suomen kansalainen, niin voit ilmoittautua työnhakijaksi, jos sinulla on voimassa oleva oleskelulupa ja työnteko-oikeus Suomessa. Eli ne vaaditaan. Ja jos oman oleskeluluvan tilanne ja työnteko-oikeus mietityttää, niin siinä lisätietoa saa Maahanmuuttovirastolta. Eli oman luvan tarkemmat tiedot voi sieltä pyytää. Ja työnhakijaksi voi ilmoittautua verkkolomakkeella, meidän puhelinpalvelussa tai sitten toimipaikassa. Ja pysyis me tässä näyttää tämän meidän verkkolomakkeen? Vai sun pitää lopettaa sen jakaminen sitten, jakaa uudestaan. Okei, no en ehkä sitten näytä, että ei mene sekaisin, mutta tosissaan se verkkolomake löytyy sieltä Työmarkkinatori-sivulta. Ja se on englanniksi, suomeksi ja ruotsiksi, ja sitten on myös lyhyet ohjeet venäjäksi, että miten se kuuluu täyttää. Ja sitten kun on lähettänyt ilmoittautumislomakkeen, niin pitää kuitenkin esittää vielä TE-toimistolle henkilötodistus ja sitten se kopio oleskeluluvasta. Mikä varmasti monia mietityttää, niin on työttömyysturva. Eli kun ilmoittaudut, tai siis korjaan, voit ilmoittautua hakijaksi jo ennen kuin olet työtön tai mahdollisesti vaikka lomautettu, mutta se ilmoittautuminen kannattaa tehdä silloin viimeistään ensimmäisenä työttömyyspäivänä, koska voit saada sitä työttömyysturvaa vasta siitä ilmoittautumispäivästä. Eli jos olisit vaikka valmistunut ja jäänyt työttömäksi, mutta et ole heti ilmoittautunut työnhakijaksi, niin tavallaan ne päivät, jolloin et ole ollut hakijana, mutta olet ollut työtön, niin et voi sitten saada etuutta ilmoittautumispäivästä alkaen. Ja jos haet sitä etuutta ja olet ollut TE-toimistoon yhteydessä, niin sinulle sitten tehdään lausunto sinun oikeudesta työttömyysetuuteen. Ja työttömyysturvassa on myös sellainen ehto, että pitää olla valmis hakemaan ja vastaanottamaan koko aika työtä. Ymmärrättekö? Onko vaikeata? Yritin tähän mahdollisimman helposti tätä selittää, mutta toki niin hallinnon kieli on. Haluatko kääntää, Lesa? Joo. Se kauskin tuolla. Okei, toimista muuten sprašta. Так, я могу обратиться, когда вы студенты. Можно зарегистрироваться как ищущий рабочий. Единственное, что вы не получите по праву на поддержку финансов, как заработать. Но стоит не поздать регистрацию. Если вы закончили свою учебу, то сразу же зарегистрироваться. Потому что поддержка по безработице начинается давно только с того дня, когда вы уже были зарегистрированы. Вы запоздали с этим моментом. Задним числом нельзя получить уже потом поддержку. Haluatko tulla vielä lähemmäksi tarviin, niin tätä kuuluu varmasti tuonne verkkoon. Joo, kiitos. Hyvä, eli mitä sitten tapahtuu, kun olet ilmoittautunut hakijaksi, niin TE-toimisto tai kuntakokeilu järjestää sinulle alkuhaastattelun noin 5 päivän arkipäivän kuluessa siitä työnhaun alkamisesta. Eli hyvin nopeasti ollaan yhteydessä. Ja alkuhaastattelussa katsotaan, millainen tilanne sinulla on ja mitä työtä olet hakemassa. Ja yhdessä mietitään, että mitkä on sellaisia työpaikkoja, mitä voisit ryhtyä hakemaan. Ja siinä haastattelussa laaditaan työllistymissuunnitelma ja suunnitelmassa sovitaan, millaisia tavoitteita sinulla on työnhakuun, millainen työnhakuvelvollisuus sinulla on, miten itse voit edistää työllistymistäsi ja mitä palveluja tarvitset meiltä. Ja seuraavaksi kerron vähän työnhakuvelvollisuudesta. Eli työnhakuvelvollisuus koskee kaikkia työnhakijoita pääsääntöisesti, joitakin poikkeuksia on, mutta jokaiselle hakijalle työllistymissuunnitelmaan kirjataan haettavien työmahdollisuuksien määrä, eli mikä työnhakuvelvoite sinulla, velvollisuus sinulla on. Ja lähtökohtaisesti se tarkoittaa, että pitäisi hakea 4 työpaikkaa kuukaudessa, mutta siinä voi olla myös yksilöllisiä eroja, eli jokaiselle se velvollisuus asetetaan yksilöllisesti. Haluatteko, että käännetään? Ymmärsittekö? Okay. Joo.
Ja siihen työnhakuvelvollisuuteen vaikuttaa sinun työkykysi ja sitten myös alueen työmarkkinat. Eli täällä, jos ilmoittaudut Pohjois-Karjalassa hakijaksi, niin katsotaan Pohjois-Karjalan tilannetta ja sinun alaasi, että miten hyvin sinun alan työpaikkoja täältä voisi löytyä. No sitten Pohjois-Karjalan TE-toimiston palvelut, eli kaikki meidän palvelut on avoimia maahanmuuttajataustaisille työnhakijoille, eli kaikkiin palveluihin voi hakeutua, ja meillä on esimerkiksi uravalmennuksia ja työnhakuvalmennusta, jos tarvitsee tukea nimenomaan työnhakuun, että miten teet CV:n, millaisen hakemuksen teet, tai haluat miettiä, että millaista uraasi vähän laajemmin, niin sellaista on. Ne on yleensä tämmöisiä lyhyitä valmennuksia, ja sitten on myös työvoimakoulutuksia ja myös yrittäjäkoulutuksia niille, jotka on yrittäjyydestä kiinnostuneita. Ja nämä työvoimakoulutukset on yleensä pidempikestoisia siis. Ja lisäksi on ammatinvalinta- ja uraohjausta ammatinvalinnan psykologin kanssa, ja siihen on mahdollista saada myös tulkkausta, jos haluaa näistä asioista puhua vaikka omalla äidinkielellä. Ja erityisesti haluaisin nostaa tämän Suomea työelämässä -valmennuksen, eli se on tarkoitettu maahanmuuttajataustaisille, jotka tarvitsevat vielä apua suomen kielen kanssa ja tarvitsee opetella lisää suomea ja myös kehittää omia työnhaun taitoja. Ja tämänkin valmennuksen tavoitteena on työllistyminen. Ja en nyt tässä avaa tätä linkkiä, mutta täällä TE-toimiston paikallisista palveluista valmennusten alta niin löytyy myös tämä Suomea työelämässä. Ja ihan viimeisenä tällainen muistilista. Eli kun ilmoittaudut hakijaksi, niin odota rauhassa TE-toimiston tai kuntakokeilun yhteydenottoa. Jos sinulle lähetetään selvityspyyntö työttömyysturvaan liittyen, niin muista vastata siihen määräaikaan mennessä, että se asia käsitellään myös ilman sinun vastaustasi, ja sitten se käsitellään niillä tiedoilla, mitä on, eli kannattaa aina vastata meidän selvityspyyntöihin. Ja lisäksi sitten, kun sinulla on tehty työllistymissuunnitelma ja siinä on sovittu sinun työnhakuvelvollisuus, niin sinun pitää sitten aina ilmoittaa määräaikaan mennessä, että miten olet sitä noudattanut. Mutta nämä on tällaiset pointit, mitkä on hyvä muistaa. Ja sitten lopussa on tuo linkki vielä Työmarkkinatorin sivuille. Eli sieltä löytyy tämä kaikki tieto ja myös enemmän. Ja suosittelen siihen tutustumaan. Ja se on suomi, ruotsi, saame, englanti ja selko suomella myös. Kiitos. Tässä oli minun osuus. Eli seuraava, ole hyvä. Selvä. Aleksandra, ole hyvä. Jos puhun venäjäksi. No, sä voit vaihtaa vaikka siitä nuolesta eteenpäin niitä. Jos isommaksi. Pääsikö tänne? Mä en tiedä, saako sitä isommaksi. Se saa vaan näin. Tänne. Ei varmaan saa isommaksi. Mutta varmaan voit puhua vähän molemmilla kielillä. Vähän, niin, mitenkä haluat, mutta suomea varmaan kaikki ymmärtää peruslähtökohtaisesti. Eikö niin? Joo, meillä on Teamsin kautta muita kuin venäjän kielessä ja voi olla, siksi puhun suomeksi ja sitten puhun vielä venäjäksi, koska itse opiskelen suomea ei kauan sitten, vaan 3 vuotta. Olen siis Aleksandra Linakova, olen töissä Pohjois-Karjalan ELY-keskuksessa. Se on tämmöinen organisaatio, joka auttaa maakunta kehittää kestävästi ja koordinoin Talent Boost-hankkeetta. Se auttaa houkutteluun kansainvälisiä osaajia tänne Pohjois-Karjalaan muun muassa. Ja puhun työnteko-oikeudesta ja työntekijän oikeuksista. Se on vähän eri asia. Eli ensin työnteko-oikeudesta управлена работой в зависимости от вида жительства. От статуса пребывания есть разные права у человека на работу. Или jos puhutaan työnteko-oikeudesta, jos olet EU-kansalainen tai EU-kansalaisen perheenjäsen, sitten saa tehdä töitä ilman rajoituksia,
mutta on pakko ilmoittautua Migriin, vain kertoa, että olet olemassa ja teet töitä täällä Suomessa. Ja on rajoittamaton työnteko-oikeus, jos sinulla on pysyvä oleskelulupa tai jatko-oleskelulupa tai EU-oleskelulupa, tai jos on tilapäinen suojelu, kun nykyisellä ukrainalaisella erityisesti nyt, tai jos on perheoleskelulupa, tai jos on vaikkapa tutkijan oleskelulupa tai työnhakulupa. Неограниченное право на работу есть у следующих категорий граждан, у тех, у кого есть постоянный вид на жительство, или длительный вид на жительство, или вы являетесь, как я уже сказала, гражданином какой-либо страны Евросоюза, или членом семьи гражданина Евросоюза, даже если у вас нет еще гражданства Евросоюза. А также, если вы являетесь членом семьи человека, который проживает в Финляндии на основании постоянного вида на жительство или другого вида на жительство. То есть, если даже вы по учебе приехали, ваши родственники могут работать здесь, но имеется в виду родственники супруги, не считаются сестры и братья. Также те люди, которые находятся под временной защитой в Финляндии, могут работать без ограничений. И также те, кто приехали по виду на жительство на основании научных исследований в университет, например, как ученый, тоже могут работать без ограничений. И также недавно появилась возможность подать заявку на вид на жительство на основании поиска работы. Это хороший вариант, когда вы выпуститесь, если еще нет места работы, вы можете подавать еще вплоть до 2 лет на поиск работы. Но вам нужно показать тогда на счету сумму денег, на которую вы будете жить в это время поиска работы. Так, ага. Винни арестирует. Ага. Эко кулу митан синне. Кулуко нет. Ainakin mikrofoni pitäisi olla auki. Auki. Kuuluko nyt? Kuuluuko ollenkaan? Siis, täällä Kaija Karhu täältä kaukaa Rovaniemeltä. Tänne ainakin kuuluu oikein hyvin. Okei, no niin. Hyvä, hyvä. Hyvä tieto, kiitos. Joo, vielä kysyin tuossa, että onko tarpeen kääntää venäjäksi? Vai riittääkö suomen kielellä? Ahaa, siellä on varmaan tuolla toisessa päässä ehkä. Että nyt pitää vaan saada isommalle se ääni. No, puhutaan sitten suomeksi, jos kaikki on suomeksi selvä. Toinen asia on rajoitettu työnteko-oikeus. Eli jos teillä on työ- tai oleskelulupa, työnteko-oikeus on rajoitettu. Työntekijöillä on nyt työnteko-oikeus rajoitettu koskemaan tietyllä ammattialalla työskentelyä. Se tarkoittaa, että jos te olette majoitus- ja ravintoalalla töissä, saa tehdä töitä tällä alalla ilman rajoituksia, mutta ei muilla aloilla. Ja ulkomaalaislaki on muutettu viime vuonna ja kannattaa tarkistaa, minkälainen työnteko-oikeus on nyt teillä. Ei tarvitse hakea uudestaan se oleskelulupa. On tämmöinen vertailutaulukko, josta lukee, mikä asia on nyt vähän erilainen. Ja jos teidän työnantaja kysyy, saa näyttää taulukon. Jos te olette opiskelijat, saa tehdä töitä ilman rajoituksia, joka liittyy tutkintoon, mutta sen lisäksi saa tehdä plus 30 tuntia viikossa joku muu työtä, jos haluatte.
Sitten jos on olemassa joku työnantaja, toivottavasti, joka haluaa palkata teitä, mutta hän ei tiedä, mitä kannattaa tehdä työnantajana, koska ei ole kokemusta ulkomaalaisten palkkaamisesta. On olemassa tämmöinen Enter Finland-verkkopalvelu. Varmasti teille se on tuttu, mutta kannattaa myös työnantajille vinkata, koska heillä on myös siellä oma profiili ja heidän kannattaa laita omat tiedot sinne ja varmistaa, että heillä on teille työpaikka. Se voi kuulostaa hankalalta, mutta löytyy tosi paljon materiaalia heille ja laitoin tänne linkit. On webinaaria, esitteitä työnantajille Enter Finlandista ja kaikki järjestyy, jos he vain kokeilevat. Jos on jotain epäselvää, Migrillä on tämmöinen neuvontapalvelu ja jos kyseessä on kansalaisuus, on yksi puhelinnumero. Jos oleskeluluvat opiskelun ja työnteon perusteella on eri puhelinnumero ja niin edelleen. Ja palvelu annetaan suomeksi ja englanniksi. Myös nyt ukrainalaisille on oma linja. Ja myös nettisivuilta löytyy tämmöinen chatbotti. Meillä Joensuussa on myös maahanmuuttajapalvelut nimellä International House Joensuu. Sieltä saatte perusneuvonta ja palvelut ja myös jonkun verran suomen kielen kursseja saa, jos teillä on vaikka puolisoja tai muita sukulaisia. Ja nyt Joensuussa kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa. Ei pelkästään Joensuusta löytyy perusneuvontapalvelu. Muissa paikkakunnissa on, voi olla kotouttaminen, tämmöinen koordinaattori, hyvinvoinnin koordinaattori tai työllisyyskoordinaattori. Ja saatte perusneuvontaa Ilomantsista, Juuasta, Kiteeltä ja muualta. Jotkut paikkakunnat sopivat International House Joensuun kanssa. Ja ne ovat nyt punaisena. Muualla voi olla joku oma kotouttamisasiantuntija tai koordinaattori. Jos on jotain epäselvää, voitte soittaa ja kysyä. Ja he voivat tukea teitä. Ja nyt työntekijän velvollisuuksista ja oikeuksista haluaisin vielä kerran kertoa perusasioista, että työntekijän kannattaa suorittaa työ huolellisesti ja periaatteessa tehdä, mitä työnantaja kerroo sinulle. Pitää kieltäytyä, jos kyseessä on joku kilpaileva toiminta, eli ei saa tehdä kilpailevaa työtä samalla ajalla, kun olette työsuhteessa. Ja tietysti aina kannata ottaa huomioon työnantajan etu. Mutta teillä on myös tosi paljon oikeuksia. Yksi tärkein asia on oikeus saada palkka, mutta myös voi saada etuja. Saatte suojaan, jonka lait ja sopimukset antavat. Ja sitten on oikeus järjestäytymiseen. Se on meille maahanmuuttajataustaisille ei aina selvä asia, mutta se tarkoittaa, että te voitte järjestää joku oma järjestys ja keskustella asioista, työstä. Ja on olemassa tosi monta järjestöjä, ammattiliitoja, jotka teidän tueksi ovat olemassa. Te teette työnantajan kanssa työsopimuksen.
Mutta on myös työehtosopimukset ja ne ovat eri asia. Työsopimus on työntekijän ja työnantajin välillä ja siellä kirjoitetaan työtehtävät, palkkaa ja muut ehdot. Ja työehtosopimukset on vähän isompaa asia. Se on työnantajan ja työntekijöiden liitot. He tekevät heidän välillä. Ja siellä sovitaan ehdot. Ja helposti sanoen, se on minimipalkka ja muut minimiehdot. Ja työnantajille ei saa maksaa vähemmän kuin minimit ehdot. Ja tässä esimerkit noiden työehtosopimuksista. Chatissa on joku kysymys. Ei, kun se ihan ei mitään, ei mitään semmoista, että tarvitsee niinku pelkoja. Vielä ammattiliitoista haluaisin mainita, että ammattiliiton kannata liittyä. Se maksaa noin 1-2% palkasta, mutta saatte tosi paljon etuja, jos olette töissä ja ammattiliiton jäsenenä. Sitten jos jäätte työttömäksi, saatte enemmän tukea ja käytännössä rahaa kuin jos olisitte pelkästään itsenäisenä työttömänä. Ja on myös työttömyyskassat ja voitte valita tai liittyä molempiin tarvittaessa. Ja ammattiliitot ovat erilaisia ja tästä diasta löytyy tiedot isommista ammattiliitoista. Eri alalla on joku oma ammattiliitto ja voitte käydä tutustumassa. Löytyy linkit. Ja itse myös kannata huolehtia omista oikeuksista. Ja Suomen valtio on tehnyt sovelluksen. Voitte laadata omille älypuhelimelle Work Help Finland. Se on useimmilla kielillä. Myös venäjäksi saatte tietoa teidän oikeuksista ja mistä saatte apua, jos on jotain epäselvä tai jos epäilette, että tapahtuu jotain huono työnantajan puolesta. Se on täysin ilmainen. Ja vielä jos epäilette, että on joku ongelma, voitte käyttää työsuojelu.fi-nettisivussa. Sieltä löytyy tosi paljon tietoa teidän oikeuksista ja myös materiaaleja myös venäjäksi, englanniksi ja muilla kielillä. Tsemppiä työelämään. Kiitoksia. Okei. Mennäänkö sitten tässä on muutamalla dialla niin kuin esiteltynä sitä, että minkälaisia muita tahoja on, jotka voi auttaa. Eli on tämmöisiä toimijoita kuin Luotsi Joensuussa. Eli se on tuolla Centrumin kauppakeskuksessa, keskustassa. Siellä toimii myöskin tuo ohjaamo, eli sieltä voi saada myöskin tukea sitten työnhakuun. Ja siellä on myös erityyppisiä tapahtumia, mitä he järjestää eri teemoilla. Jos otatte seurantaa vaikka tuon Luotsin sivut, verkkosivut, niin sieltä voi seurata tapahtumakalenterista. Siellä on myöskin maahanmuuttajataustaisille omia tapahtumia ja esimerkiksi siellä käy työnantajia tarjoamassa töitä ihan konkreettisesti myöskin sillä tavalla.
Ja sieltä voi saada apua vaikka myöskin sen CV:n päivittämiseen tai jos on tekemässä työhakemusta, niin voi saada apua semmoisiin asioihin. Ja sitten on näitä muita hankkeita. Meillä oli täällä siis Riveria-talolla, niin oli tuo Luotsin lisäksi Ytyä-hanke, joka toimii tässä ympäryskunnassa, tässä Joensuun seudulla. Heillä on hyvin samantyyppisiä palveluita. Ja sitten myöskin on tämmöisiä hankkeita, eli jos olette niin kuin jossain muussa kunnassa kuin Joensuussa tai lähiseudulla, niin sitten on tämmöisiä omia niin kuin toimijoita, eli Kitee-Tohmajärvellä toimii tämmöinen Toki-hanke ja Lieksassa ja Juuassa kohti työtä ja koulutusta -hanke. Ja sitten myöskin tuolla Heinävedellä, Ilomantsissa, Norveksissa ja Rääkkylässä niin on työllisyyspalveluilla omia toimijoita, jotka sitten auttaa kyllä näissä asioissa. Että tämmöisiä niin kuin eri toimijoita on eri kunnissa. Sitten mennään oikeastaan Kareliasta. Kuullaan Kareliasta ja minkälaisia palveluita maahanmuuttajille Karelia tarjoaa. Kiitos. Moikka, minun nimi on Taru Väisänen ja työskentelen Karelian ammattikorkeakoulussa projektiasiantuntijana ja SIMHE-ohjaajana. Kerron kohta, mitä SIMHE-ohjaus tarkoittaa. Meillä Karelian ammattikorkeakoulussa on useita tutkintoja, joita voi opiskella. Eli suomenkielisiä koulutuksia on parikymmentä ja kolme englanninkielistä koulutusta. Ja nämä on kandidaattitason koulutuksia, eli niin kuin bachelor-tason koulutuksia. Nämä meidän opinnot kestää noin 3,5 tai 4 vuotta, riippuu alasta. Karelian ammattikorkeakouluun voi tulla useita eri väyliä pitkin. Normaali tapa hakea on yhteishaku. Englanninkielisiin koulutuksiin haetaan tammikuussa ja suomenkielisiin koulutuksiin maaliskuussa. Sen lisäksi yksi tapa tulla Karelian opiskelijaksi on polkuopinnot, eli jokaisesta koulutuksesta varataan pari paikkaa polkuopiskelijoille ja ne paikat jaetaan nopeusjärjestyksessä. Kerran elokuussa on ilmoittautumispäivä, jolloin voi ilmoittautua polkuopiskelijaksi tietylle alalle, tiettyyn koulutukseen ja sitten nopeimmat saa sen paikan polkuopiskelijana. Se maksaa 240€ vuoden ja ensimmäinen vuosi opiskellaan polkuopiskelijana sen tutkinnon ryhmän mukana ja sen jälkeen voi hakea sitten tutkinto-opiskelijaksi. Siihen ei voi saada opintotukea vai onko? Mielestäni ei, joo, kun ei ole tutkinto-opiskelijan statuksella. Toinen vaihtoehto on sitten avoimen väylä, eli avoimesta ammattikorkeakoulusta voi itsenäisesti opiskella. Ne maksaa noin 10€ per opintopiste ja kun on tietty määrä opintoja kasassa, niin voi jatkuvassa haussa hakea sitten tutkinto-opiskelijaksi. Ja nyt teille riverialaisille sitten on väylä opiskelu mahdollista, eli jo Riverian tutkinnon aikana voi aloittaa Karelian ammattikorkeakoulun opintoja ja siirtyä sitten sujuvasti opiskelemaan Karelian ammattikorkeakouluun. Siitä omat opinto-ohjaajat osaa kertoa sitten lisää. No sitten meillä on Riverian opiskelijoille tarjolla suomen kielen kursseja, eli nämä on kaikki Riverian opiskelijoille ilmaisia verkkokursseja, eli ei lähiopetusta, vaan verkossa on nämä kaikki. Tasot on A2-B2, eli siellä on myös edistyneemmille opiskelijoille kursseja tarjolla. Näihin ilmoitaudutaan yhdessä opinto-ohjaajan kanssa, niin sitten ei tule sitä maksua. Ja tiedot kursseista löytyy
tuolta meidän verkkosivuilta tai sieltä Riveriankin väyläopinnot sivulta. No sitten tämmöinen erityinen koulutus, mikä meillä on Kareliassa maahanmuuttaneille, on korkeakouluopintoihin valmentava koulutus. Eli jos olet kiinnostunut korkeakoulussa opiskelusta Suomessa, ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa, mutta et ole ihan varma, mitä se tarkoittaa ja ehkä ajattelet, että tarvitset tähän harjoitella niitä taitoja, mitä korkeakouluopinnoissa tarvitaan ja että suomen kielen taitotaso ei ehkä vielä riitä. Ammattikorkeakouluissa tarvitaan noin B2 suomen kielen taitotaso, että voi opiskella yliopistossa joskus jopa korkeampi C1. Meidän valmentava koulutus kestää 6 kuukautta ja se alkaa aina marraskuussa ja loppuu huhtikuussa. Siihen kuuluu 3 kurssia suomen kieltä, eli sieltä B1-tasolta B2-tasolle. Sitten siellä on matematiikkaa, englantia ja sitten siellä opiskellaan, harjoitellaan niitä taitoja, opiskelutapoja ja kaikkia metodeja, mitä korkeakouluopinnoissa tarvitaan. Ja se, mikä meidän valmentavassa koulutuksessa on kiva bonus, on se, että meille Kareliaan voi hakea tutkinto-opiskelijaksi ilman valintakoetta, eli ilman pääsykoetta, jos tämä valmentava koulutus menee hyvin. Eli tutkintokoulutuksista varataan valmentavan koulutuksen käyneille 1 tai 2 paikkaa per koulutus. Ja sitten valmentavan koulutuksen käyneet voivat niihin hakea ja sen opintomenestyksen, eli miten hyvin se valmentava koulutus on mennyt, niin sen perusteella valitaan opiskelijat. Näitä valmentavia koulutuksia järjestetään ympäri Suomea. Osa niistä on verkossa, mutta tämä Karelian koulutus on lähiopetusta. Ja tämä on monialainen, eli tämän koulutuksen jälkeen voi hakea mille tahansa alalle. Muualla on sitten sellaisia valmentavia koulutuksia, jotka on esimerkiksi terveydenhoitoalaan kohdennettuja tai kaupalliseen alaan. Eli kannattaa miettiä, jos tämmöinen valmentava koulutus kiinnostaa, niin sitten vähän sen mukaan, että mihin on suuntaamassa. Mutta meidän on semmoinen, että tämän jälkeen voi hakea mille alalle vaan. Ja siinä koulutuksen aikana tutustuu omaan johonkin itseä kiinnostavaan alaan. Saa tietoa siitä, miten haetaan, milloin haetaan ja siihen sitten apua ja ohjausta. Ja valmentavan koulutuksen voi suorittaa osana Riverian tutkintoa, eli tämmöisinä väyläopintoina. Siitä kannattaa kanssa kysyä omalta opinto-ohjaajalta. Eli jos on Riverian opinnot loppuvaiheessa ja miettii sitä siirtymää Kareliaan, niin tämä on myös yksi hyvä vaihtoehto. Ja tosiaan tämän jälkeen ei ole pakko hakea Karelian ammattikorkeakouluun, voi hakea ihan minne tahansa. Eli mikä vaan itseä kiinnostaa. Tai ei ole pakko hakea mihinkään kouluun, voi käydä tämän koulutuksen ja olla hakematta sen jälkeen mihinkään. Tässä on nyt hakuaika tänä vuonna, kesäkuun 7. päivä alkaa ja loppuu syyskuussa. Ja tällä hetkellä meillä on myös haussa tällainen englanninkielinen korkeakouluopintoihin valmentava koulutus. Se on tarkoitettu niille, joilla on tilapäisen suojelun status Suomessa. No sitten SIMHE-ohjaus, eli kerroin, että olen SIMHE-ohjaaja. SIMHE tarkoittaa, tulee sanoista Supporting Immigrants in Higher Education, ja se on maksutonta ohjausta maahanmuuttaneille, jotka on korkeakouluopinnoista kiinnostuneita tai joilla on joku aiempi koulutus omasta kotimaasta ja he miettii, että mitä sillä koulutuksella täällä Suomessa voisi tehdä. Tai sitten jos on joku sellainen ammatti, johon tarvitsee täällä Suomessa luvan, niin autetaan niissä prosesseissa, niissä tutkinnon tunnustamisprosesseissa. Eli esimerkiksi opettajat, lääkärit,
tämän tyyppiset ammatit. Joo, eli voidaan siellä ohjauksessa yhdessä katsoa, miten löytää opiskelupaikka korkeakoulusta Suomessa, mitä siihen tarvitaan. Sitten sitä, että miten se kotimaassa tai ulkomailla hankittu tutkinto, osaaminen ja ammatti saataisiin käyttöön täällä Suomessa. No sitten sanoin niistä tunnustamispäätöksistä, eli jos on niitä säänneltyjä ammatteja, niin mikä prosessi siihen liittyy. Ja sitten voi saada uraohjausta tai tietoa siitä, että missä ja miten voi opiskella lisää suomen kieltä. Siimhe-ohjaukseen voi varata ajan laittamalla sähköpostia siimhe@karelia.fi osoitteeseen tai täyttämällä tuommoisen yhteydenottolomakkeen. Nämä tiedot löytyy myös meidän verkkosivuilta. Ja me Siimhe-ohjaajat ollaan joka viikko myös Luotsissa, eli sinne voi tulla tapaamaan meitä ilman ajanvarausta. Ei tarvitse varata aikaa. Luotsin tapahtumakalenterista voi tarkistaa sen ajan. Se ei ole joka viikko sama aika. Ja ehkä yksi mainos, mikä ei nyt tässä ole, niin voisin vielä sanoa juttuklubista. Eli Karelia ammattikorkeakoulu ja Luotsi yhdessä järjestävät juttuklubia kerran kuukaudessa. Meillä on joka kerta joku työelämään liittyvä teema ja meillä on joku asiantuntijavieras jostakin yrityksestä tai organisaatiosta puhumassa siitä asiasta. Sitten siellä juodaan kahvia ja teetä ja jutellaan yhdessä päivän teemasta ja verkostoidutaan. Ja se tapahtuma on suomenkielinen ja englanninkielinen. Eli meillä on yleensä sitten ryhmät jaettu sen mukaan, että millä kielellä kukakin haluaa keskustella, mutta yhteiset osiot käydään sitten kahdella kielellä tarvittaessa. Mulla on tuossa juttuklubista esitetty, että meillä on ensi viikolla kevään viimeinen juttuklubi keskiviikkona ensi viikolla 17:00 Luotsissa. Ja meillä on siellä teemana, että miten tunnistaa omaa osaamista ja miten kertoa siitä työnantajille, mitä tarkoittaa hissipuhe. Meillä on Arbonautista sitten vieras Elisa Korpelainen myös puhumassa tästä aiheesta. Kiitos. Okei, jatketaanko sitten Itä-Suomen yliopistoon tätä meidän matkaa? Tiia. Kiitos kaikille. Minun nimeni on Tiina Juurala ja toimin opinto-ohjaajana ja erityisopettajana Itä-Suomen yliopiston jatkuvan oppimisen keskuksessa. Eli käytännössä ohjaa meillä avoimen yliopiston opiskelijoita. Ja olen ensinnäkin tullut toivottamaan teidät tervetulleeksi. Tervetuloa opiskelemaan meille Itä-Suomen yliopistoon, avoimeen yliopistoon. Ja kerron teille vähän nyt yleisesti meidän opinnoista ja sitä, mitä meillä on tarjolla teille. Eli Itä-Suomen yliopistohan toimii käytännössä kahdella kampuksella, täällä Joensuussa ja sitten Kuopiossa. Mutta käytännössä me toimitaan myös paljon verkossa, eli varsinkin avoimen yliopisto-opintoja voi tehdä myös etäopintoina. Eli opinnot eivät aina tarkoita sitä, että pitäisi olla joko täällä Joensuussa kampuksella tai sitten Kuopiossa, vaan etänäkin on paljon opintoja mahdollista suorittaa. Meillä on 4 tiedekuntaa, terveystieteiden tiedekunta, filosofisten tieteiden tiedekunta, luonnon metsätieteiden ja tekniikan tiedekunta sekä sitten yhteiskunta- ja kauppatieteiden tiedekunta. Käytännössä meiltä voi valmistua esimerkiksi lääkäriksi, hammaslääkäriksi, sosiaalityöntekijäksi, kääntäjäksi, erilaiseksi opettajiksi, esimerkiksi erityisopettajaksi tai luokanopettajaksi, opinto-ohjaajaksi, sitten juridiikan puolelta juristiksi tai erikoisjuristiksi, nyt uutena myös diplomi-insinööriksi ja sitten toki monen eri alan asiantuntijaksi ja voi toimia esimerkiksi käytännössä tutkijana tai suunnittelijana.
Eli hyvin monenlaisia akateemisia ammatteja on Itä-Suomen yliopiston kautta mahdollista saavuttaa. Noihin tutkintokoulutuksiin meillä on haku 3 kertaa lukuvuoden aikana, tammikuussa, maaliskuussa ja syyskuussa. Meidän englanninkielisiin ohjelmiin se haku on aina tammikuussa ja sitten näihin suomenkielisiin tutkintoihin päähaku on maaliskuussa ja sitten toinen haku vielä syyskuussa. Eli tällä hetkellä me ollaan hakujen välissä, eli en pysty sanoa teille, että nyt menkää hakemaan, koska haku ei tällä hetkellä ole käynnissä. Mutta voin ohjata teidät kyllä opiskelemaan avoimeen yliopistoon. Eli avoimen yliopisto-opintoja voi suorittaa melkein mihin aikaan tahansa lukuvuoden aikana. Meillä on tarjolla noin 100 eri oppiainetta avoimessa yliopistossa, ja uskalletaankin aina kehua, että me ollaan 3. suurin avoimien yliopisto-opintojen kouluttaja Suomessa. Eli paljon on sitä tarjontaa kaikista meidän tiedekunnista. Mitä se tarkoittaa, jos opiskelee avoimessa yliopistossa? Tämä on oikeastaan se pääasia, minkä haluan, että muistatte avoimessa yliopistossa tämän esittelyn pohjalta. Ja se on se, että avoin yliopisto on aidosti kaikille avoin. Tarkoittaa sitä, että voitte ihan milloin tahansa ilmoittautua avoimen yliopiston opiskelijaksi, riippumatta siitä, minkälainen koulutustausta esimerkiksi on. Ei tarvitse olla mitään tiettyä tutkintoa taustalla, eikä tarvitse edes varsinaisesti hakea. Riittää, että ilmoittautuu opiskelijaksi. Riveria opiskelijana teidän on mahdollista nyt Riverian opintojen aikana suorittaa meidän opintoja ilmaiseksi, eli ilman maksua. Teidän Riverian verkkisivulla on hyvin kerrottu sitä prosessista, miten se menee, eli omalta opinto-ohjaajalta saatte lisätietoja. Jos olette siis joskus haaveillut, haluaisin kokeilla yliopisto-opiskelua, niin nyt teillä on ihan 1000 taalan paikka, koska ne opinnot on teille ilmaisia tällä hetkellä. Sitten tutkinnon suorittamisen jälkeen opinnot maksaa sen 12 € per opintopiste. Eli ne on maksullisia avoimessa, mutta tosiaan nytten Riveriassa opiskeluaikana voitte tehdä niitä maksutta. Meillä on tosi paljon opiskelijoita avoimessa yliopistossa, eli se tarkoittaa sitä, että opiskelijoilla on monenlaisia syitä opiskella. Moni kokeilee yliopisto-opintoja juuri avoimen yliopiston kautta. Jos ei ole esimerkiksi ihan varma siitä, että haluanko opiskella yliopistossa, ei oikein tiedä, mitä se tarkoittaa, kun opiskelee yliopistossa. Siihen avoin yliopisto on tosi hyvä mahdollisuus. Eli voi testata sitä, että onko tämä opiskelu sellaista, mitä minä oikeasti haluan tehdä. Tai onko tämä koulutusala sellainen, mikä minua oikeasti kiinnostaa. Eli voi kokeilla sitä ja todeta, että joo, tämä on mitä minä haluan jatkaa. Tai sitten voi vaikka vaihtaa sen kokemuksen perusteella alaa. Avoimen yliopisto-opinnot on aina sivutoimisia, mutta niitä voi opiskella myös tutkintotavoitteisesti. Koska avoimen yliopiston opinnot on aina jonkun tutkinnon osa. Eli kun te suoritatte jonkun opintojakson tai opintokokonaisuuden, te silloin suoritatte jo jotain yliopistotutkintoa. Ei ole yhtään sellaista keksittyä leikkikurssia, vaan kaikki on jaksot jo jostain yliopistotutkinnosta. Eli jokainen jakso, minkä avoimessa suoritatte, vie jo sitä yliopistotutkintoa eteenpäin. Ja tämä mahdollistaakin sen, että pystyy opiskelemaan tutkintotavoitteisesti, eli jo avoimen vaiheessa suorittamaan sitä tutkintoa eteenpäin. Ja toki meillä sitten on paljon opiskelijoita, jotka kehittää ammatillisia niin kuin valmiuksiaan avoimen yliopiston kautta. Opiskelun muodosta sanon ihan muutama sana sen. Niin kuin kerroin tuossa äsken, että meillä on 2 kampusta ja lähiopetusta on siellä kampuksilla, mutta meillä on myös paljon sitä verkko-opetusta. Eli suurin osa opinnoista on sellaisia, että niitä pystyy tekemään verkkovälitteisesti. Jotkut tietyt aineet, niin kuin kieliaineet tai vaikkapa luonnontieteet, jossa on esimerkiksi labratöitä, niin toki ymmärrätte, että ne on sellaisia, että ne täytyy siellä kampuksilla lähiopetuksessa opiskella.
mutta se vaihtelee aina paljon koulutusaloittain. Viittasin äsken tuohon tutkintotavoitteisuuteen. Siitä vielä pari sanaa. Jos tavoittelette yliopistotutkintoa, niin tosiaan sitä kohden voi lähteä kulkemaan avoimen yliopiston kautta. Voitte suorittaa niitä opintoja, jotka on jo osa sitä tutkintoa. Avoin yliopisto ei koskaan myönnä sitä tutkintoa, vaan jossain vaiheessa on sit hakeuduttava tutkinto-opiskelijaksi. Kun olette suorittanut sen ammatillisen perustutkinnon, niin teillä on silloin se hakukelpoisuus, yleinen hakukelpoisuus korkeakouluun, jolloin voitte hakea tutkinto-opiskelijaksi valintakokeen kautta. Yksi vaihtoehto on myös tämä avoimen yliopiston väylä. Eli kun olette suorittanut tietyn määrän opintoja avoimessa yliopistossa, voitte jopa niillä opinnoilla ilman valintakoetta tulla valituksi yliopistoon tutkinto-opiskelijaksi. Tällä hetkellä meillä on väylä noin 40 eri koulutusalalla, eli 40 eri hakukohteessa, mutta valitettavasti väylän kautta ei voi hakea lääketieteen, psykologian tai ravitsemustieteen koulutukseen. Mutta uutena nyt esimerkiksi on, että opetusalalle voi, luokanopettajaksi voi hakea väylän kautta, mikä aiemmin oli semmoinen suljettu väylä, mutta nyt se on avattu. Ja jos tämä väylä kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa käydä tuolta meidän verkkosivulta katselemassa lisätietoja. Siellä kerrotaan alakohtaisesti, mitkä ne tarkemmat valintakriteerit ovat. Mikäli tämä yliopisto-opiskelu yleisesti tai opiskelu avoimessa yliopistossa tai vaikkapa väylä kiinnostaa tai pohdituttaa, niin meillä on opinto-ohjauspalveluita saatavilla. Eli varatkaa ihmeessä opolle aikaa, jos haluatte jutella tästä aiheesta enemmän. Meille voi tulla ohjaukseen tänne Joensuun kampukselle paikan päälle tai sitten onnistuu etänä Teamsin välityksellä. Eli silloin kannattaa laittaa tuohon meidän ohjauksen yleiseen sähköpostiosoitteeseen viestiä. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia Tiinalle. Sitten ihan lyhyesti vielä, minkälaisia vaihtoehtoja meillä Riveriassa on vielä niin kuin sen jälkeen, kun olette valmistunut tutkinnosta, mitä nyt opiskelette. Eli meillähän on, tarjotaan tietysti monia ammatillisia perustutkintoja, ja jos kiinnostaa niin kuin alan vaihtaminen, ammatin vaihtaminen, niin sitten hakeutuminen niihin uusiin tutkintoihin on sen jatkuvan haun kautta. Ja sitten jos ei halua kokonaista tutkintoa suorittaa, vaan esimerkiksi hyötyisi, että tekee jotain osia jostain muusta tutkinnosta, eli saa sitä kautta vaikka lisää tavallaan semmoista boostia ja voimaa siihen työnhakuun. Eli pärjäisi paremmin työnhaussa, kun olisi vähän laaja-alaisempaa osaamista, niin voi suorittaa sitten vain yksittäisiä tutkinnon osiakin toisista tutkinnoista. Eli semmoista vaihtoehtoa kannattaa sitten myöskin harkita. Ja toki sitten meillä tarjotaan myöskin näitä ammattitutkintoja ja erikoisammattitutkintoja. Eli nämä on sitten sellaisia, joita suoritetaan sen jälkeen, kun perustutkinto on niin kuin tehty. Eli yleensä siellä on pohjavaatimuksena, että on jo suoritettu perustutkinto. Ja sen jälkeen voi hakeutua tämmöiseen ammatti- tai erikoisammattitutkintoon. Ja hyvin usein nämä opinnot tehdään oppisopimuksella. Eli ollaan jo työssä ja sitten sen työnantajan kanssa on sovittu, että lähtee sitten suorittamaan tämmöistä lisäkoulutusta, vaikka sitä ammatti- tai erikoisammattitutkintoa. Ja silloinhan saa palkkaa niiden opintojen ajalta myöskin. Että semmoisia vaihtoehtoja kannattaa miettiä. Ja toki sitten meillä järjestetään tämmöisiä erilaisia työelämän täydennyskoulutuksia ja yhteistyössä tuon TE-palveluiden kanssa työvoimakoulutusta. Meillä on avoin yliopistokoulutusta itselläkin, jotka on yhteistyössä hyvin pitkälti just tuon Itä-Suomen yliopiston kanssa.
ja sitten on kansanopisto-opintoja. Eli niin kuin monipuolisia vaihtoehtoja myöskin, jos haluaa lisää jatkaa ammatillisen koulutuksen puolella. Ja jos nämä kiinnostaa, niin kannattaa käydä lukemassa meidän Riverien sivuilta tästä jatkuvasta hausta. Ja sieltä jos käytte katsomassa vaikka kurkkaamassa meidän koulutuskalenteria, niin sieltä voi joko katsoa ihan kaikki jatkuvassa haussa olevat koulutukset, milloin sieltä näkee, että milloin on hakuja myöskin näihin ammatti- tai erikoisammattitutkintoihin ja milloin on mihinkäkin perustutkintoon. Ja myöskin jos niitä yksittäisiä tutkinnon osia haluaa suorittaa, niin sieltä sitten pystyy hakemaan myöskin niihin. Ja jos siellä ei ole just nyt sitä tarjolla, mikä kiinnostaisi, haluaisitte vaikka tehdä, sanotaan vaikka esimerkiksi vaikka sähköalalta jotakin tutkinnon osia, niin sitten siellä on myöskin semmoinen avoin hakumahdollisuus. Eli voi täyttää semmoisen avoimen hakemuksen ja sitten sitä kautta kututaan haastatteluun ja selvitetään, että milloin se koulutus on seuraavan kerran alkamassa ja olisiko siihen mahdollista päästä. Että tämmöisiä vaihtoehtoja on. Mutta meilläkin on, niin kuin tiedätte, varmasti on näitä kielitaitovaatimuksia. Eli kaikissa näissä tutkinnoissa on se yleensä se vähimmäisvaatimus, että täytyy selviytyä siellä työtilanteissa suomen kielellä, mutta kun te olette jo suomen kielessä koulutuksessa, niin se varmasti riittää. Sen verran tasoa varmastikin on. Mutta niistä voi lukea lisää noista osoitteista, jos mietityttää. Ja toki niin kuin meillä on oppisopimuksesta löytyy lisätietoa meidän Riverian sivuilta, eli tuo hakijalle riveria.fi hakijalle oppisopimus. Siellä on myöskin videoesittelyitä eri koulutuksista. Sitten siellä on näitä rahoitusvaihtoehtoja, eli onko teillä mahdollisuus saada opintotukea, missä kohtaa on mahdollista saada aikuiskoulutustukea. Esimerkiksi tämmöisiä erityyppisiä rahoituksia on. Ja sitten myöskin jossain tapauksessa voi olla mahdollista, että jos olette työttömänä ja ei esimerkiksi ole mahdollista ilman lisäkoulutusta sijoittua sinne työhön, niin sitten voi myöskin omaehtoisella tämmöisellä työttömyysetuudella opiskella. Että tämmöisiä erilaisia vaihtoehtoisia tapoja on. Että niitä kannattaa sitten selvittää. Ja tuossa on meidän noi yleiset niin mistä löytyy sitten lisätietoa ja voi kysellä näistä haettavista koulutuksista. Mutta toki ihan mielellään neuvotaan täällä paikan päällä. Ja jos oman alan lisäkoulutus kiinnostaa, niin kannattaa sen oman valmentajan kanssa jo siitä puhua. Eli jos vaikka haluaisikin sillä omalla alalla vielä lisätutkinnon osia suorittaa, että saisi sitä parempaa mahdollisuutta työllistymiseen, niin varmasti sieltä löytyy myös hyvin neuvoja ja tietoa asiaan. Tai oma opinto-ohjaaja voi neuvoa. Että semmoisia nyt niin kuin Riveriassa, eli vaihtoehtoja on paljon. Että tämä oli oikeastaan tämän infon anti. Toivottavasti saitte jotain hyödyllistä sieltä tietoa. Ja tämä materiaali tulee sinne riverialainen.fi. näkyville, että laitetaan se sinne sähköiseen opiskelijaoppaaseen. Ja sieltä löytyy tosiaan niistä väyläopinnoista tietoa, missä tuossa viitattiin, eli jos kiinnostaa jo nyt opiskella korkeakouluopintoja näiden opintojen yhteydessä, niin sieltä riverialaisen sivulta löytyy kootusti, että mistä korkeakoulusta ja mitä opintoja sieltä voi ottaa. Ja ne on sitten ilmaisia.